Nordean kuoro puolustaa, niin voitettiin aika helposti, kun oli niin älyttömät spawnitkin meillä. Niin, oli no, hetki on. Tulee varmaan tosta välistä yks. Joo. Kaikki sniper yks jälkeen. Kuvilla mennä, kyllä. Tää on Mikä on se lurrilla oli? Vinkki kuoli. Kopeja. On lurilla. No, lähin puskee väärä aikaa. Sinne meni yksi. Ouch. Jaa. Karkia. Mikä spawni 50 metriä taas? Liian kaukana. Mä oon nopeammin tälleen pelkyä, että mä oisin juossu itseltä. Hyvä. Ei vitsi, varo et mun naattii, se on heti sun takana. Juu. Se tippuu mun kädes, kun tuo ampuu snipulla siihen. Ja mä lähetän. Poki on menossa kohteena. Venttaa pistä. Tuli siellä maa jumi täällä, siellä on poki jossain. Me on kyllä 200 sarjaksossa, kun päästään vaan naamaan eteen. Tuollahan se lurri on tuolla. Nekin spawnas tänne. Mikki on kunnut yhdellä. En tiedä mistä sain pyydän lukea. Mä yritän nytte. Oi, lukkari jatui selkä. Mitä vittuu se tekee? Lurri on tuolla Eastissä tän keskitien ihan päässä tuolla kulmalla. Hyvä. Oh shit. Onks mennä katolle? Vittu! Vittu! Missä sitten? Kestää vähän. Mä tiputan. Juu. Tuo vinkki on saamattu. Niin valehteli. Muista vaan pistää piilossa, niin joutuu sitten lähelle, niin ei voi lähentää. Niin on kaksi siellä. Piilo joku. Antaa oikeastaan ehkä ottaa. No joo, voihan se kävi, jos siellä on vaan yksi. Täältä sillä hyppäs vinkki alas. Ui vittu. Vinkillä on autoshotgani. Vinkillä on. Vittu,
Lurri kiipee siihen katolle nyt, Jens. Tuohon matalalle. Se kuoli. Thanks, business. Emity. Sniippu siellä. Onks se sillalla? Jep, sillalla. Auts. Vinkki tulee täältä. Ei perkele. Auts. Ei se uskonut tulla tuo ajo, niin se on vinkki tossa toisen puolella. Siellä on sit se... Ui! Poliku. Ai sillalla. Snipulla joku. Niin näkyy. Vinkki. Vinkki kuoli. Au, katolla yksi. Aulikolla, au. No. Hyppäs alas. Ai! Lain vähän haavoitettua sitä. No niin, sen tapettu. Joo, mä olin tossa sen äskeisessä haulikkojätkästä niin paskana, että en pystynyt ottaa sitä. Vittu, mä oisin annettu snipu. Koula taas jopa. Parkaisit snipuu silloin. No. Bisnesmies koko ajan pelastaa mua. Mulla tulee katolla yks. Joo. Oli kun snipu täkäilee mun. Siellä on muuten... Siellä viimeiset kohdat joissa. No pitää on. Pitää tätä 3 metriä. Jii, joo. Siellä on siltä vähän. No me häiritsemme ota I. Joo. Tässä ei ketä. Ammut tuolle mun. Mä saan juuri. Se on siinä sit. Nonne. Hyvä. Jaa, helppo nakki. Jep. 17.3 sulla. Hups. Mä en tehnyt mitään. Mä vaan niinku pyörin täällä ja kattelin ja... Ei se, mut se riittää. Kato Jensi tappaa, me vaan härmätään tuolla. Niin joo. Mennään kuvalepunasiin lakkeen, niin ne niitä näyttää täällä.